Siinäpäs olisi sunnuntain 5 euron huikopala vinkki. Kyllä. 5 egun joko huikopala vinkki tai sitten hiukopala vinkki. Mitenkä vain. Paperia. Ja huorukka. Ilman huorukkoa on vähän haasteellista alkaa ruveta popsimaan tätä 5 euron huikopala vinkkiä. Katsotaanpas minkälainen setti täältä löytyy. Jahas. Mitäs mieltä olette? Maistuiskos sinulle? Kaikilla mausteilla. Jalapenoja pyysin myöskin sitten mukaan. Ei tää mun mielestä kyllä 5 euroon, niin ei oo 5 euroa kovin paha hinta kyllä tämmöisestä satsista. Joo. Ihan on topakan kokoisia makkaran paloja. Kyllä on hyvää. Entäpäs jalapenot? No. Makuisia jalmareita. Kyllä on oikein herkullisia myöskin. Jalapenot, nällekärkit, halabenot, halberot, mulberot, malberot. Kyllä. Mutta minä alan tässä nyt ihan herkuttelemaan. Oikein herkutteluhetki. Mä tästä tuhoamaan pois poikkeen. Joo. Minä, kunhan nämä saan syötyä, niin täytyy tehdä vielä univideo. Nyt on nimittäin diippiä touhua. Palataanpas kotmasen kuluttua astialle.